Mun aiheeni tänään on tuberkuloosi maahanmuuttajilla ja mä oon Pirre Räisänen ja toimin erityisasiantuntijana Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ja lisäksi sitten teen väitöskirjaa Tampereen yliopistossa tuberkuloosista maahanmuuttajien keskuudessa Suomessa. Ja sidonnaisuuksista sen verran, että apurahoja on saanut 3 eri säätiöltä nyt viime keväänä, eli vielä on osa näistä, osaa vielä käytän tällä hetkellä tähän tutkimukseen. Ja tämä, mistä tänään puhun teille, niin se on osa tutkimus mun tutkimuksesta, mikä on tällä hetkellä vielä käynnissä, ja tämä osatutkimus on julkaistu Suomen lääkärilehdessä helmikuussa. Eli sieltä löytyy sitten lisätietoa myöskin. Ja meillä on työryhmä tämän näköinen, eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta Hanna Soini, Pirja Turtiainen, Petri Ruutu ja Outi Lyytikäinen ja sitten Tampereen yliopistolta Pekka Nuortti on mukana tässä tutkimuksessa. Elikkä hieman taustaa tästä, mistä tuun puhumaan. Elikkä kaikista uusista tuberkuloositapauksista tulee tehdä lääkärin ja laboratorion ilmoitus THL:n tartuntatautirekisteriin. Ja vuonna 2014 me käynnistettiin tämmöinen tuberkuloosin tehostettu seuranta, jotta me saataisiin lisää tietoa maahanmuuttajilla todetuista tuberkuloositapauksista. Eli meidän tutkimuksessa käytetään niin näitä kyselyn lisätietoja kuin tartuntatautirekisterin tietoja. Ja tässä seurannassa näistä lisätietoja, kun me kyseltiin, niin meitä kiinnosti erityisesti saada tietää, että mikä on tämän tuberkuloosiin sairastuneen henkilön ajankohta suhteessa maahantuloon. Lisäksi sitten meitä kiinnosti saada tietää, että missä määrin lasten tuberkuloositapauksista on toisen polven maahanmuuttajilla. Ja tätä tietoa ei ole vielä aikaisemmin Suomessa tutkittu ollenkaan. Lisäksi sitten meitä kiinnosti myös, että miten se tuberkuloosi on löydetty näillä maahanmuuttajilla. Onko se tullut ilmi seulontatutkimuksissa, kontaktijäljityksissä vai onko sitten henkilö itse hakeutunut hoitoon näiden oireiden vuoksi. Eli nämä olivat ne peruskysymykset, mihin me sitten haluttiin saada tietoomme tämän tutkimuksen taustalla. Ja Otolla tosiaan oli, Otto puhuu noista turvapaikanhakijoista, mä puhun nyt maahanmuuttajista, ellei toisin mainita, on sitten vähän eroteltuna myöskin pelkästään turvapaikanhakijoita, mutta sen mä aina mainitsen sitten erikseen. Elikkä mun tutkimuksessa maahanmuuttaja tarkoittaa turvapaikanhakijaa tai pakolaista, työhön tai opiskelemaan tulleita henkilöitä, perheen yhdistämisen perusteella tulleita henkilöitä tai jonkin muun syyn takia Suomeen muuttaneita henkilöitä. Ja tässä on myös se, että oletetaan, että nämä henkilöt on muuttanut yli 3 kuukaudeksi Suomeen ulkomailta. Heidät on otettu huomioon maahanmuuttajina. Eli tutkimus, miten se toteutettiin sitten. Eli sähköinen kyselylomake lähetettiin sairaanhoitopiireihin ja siellä lähinnä tartuntataudeista vastaavalle lääkärille, joka hyvin useasti sitten ohjasi tämän kyselyn eteenpäin hoitajalle tai jollekin toiselle lääkärille. Ja tämä kyselylomake lähetettiin kaikista tapauksista, jotka oli ilmoitettu tartuntatautirekisteriin ja joissa tuberkuloositapaus oli todettu maahanmuuttajalla ja tai lapsella. Eli kaikki alle 18-vuotiaat tuberkuloositapaukset on otettu huomioon. Oli henkilö sitten syntynyt Suomessa tai ulkomailla, niin hänet on otettu mukaan. Ja tämä juurikin näiden
toisen polven maahanmuuttajien vuoksi sitten on otettu kaikki Suomessakin syntyneet lapset mukaan. Ja tämä, mistä mä nyt puhun, tämä tutkimusotos, niin on tartuntatautirekisteriin ilmoitettu aikavälillä 1.1.2014-21.6.2016. Ja kysely lähetettiin melkein 400 tapauksesta, joista lapsia oli 22%. Ja näistä 85 lapsesta puolet oli Suomessa syntyneitä. Vastauksia me saatiin vain reilusta 41% kyselyyn lähetetyistä, ja vastauksista 17% koski lapsia. Ja näistä vastauksista, mitä saatiin, niin 5 lasta oli kantasuomalaisia lapsia, eli he olivat syntyneet Suomessa, ja heidän molemmat vanhemmat olivat syntyneet Suomessa. Eli heidät rajattiin sitten tämän aineiston ulkopuolelle. Ja kaiken kaikkiaan sitten näistä kaikista 161 tapauksesta, mistä me saatiin anteeksi, 161-5, eli siitä 156 tapauksesta, niin suurimmat syntymämaat on tässä. Eli 32 tapausta oli syntynyt Somaliassa, 11 Afganistanissa, 10 Thaimaassa, 9 Virossa, 8 Vietnamissa ja 5 Suomessa. Ja kaiken kaikkiaan oli 40 eri syntymämaata tuberkuloositapauksilla, ja yhden syntymämaa ei ollut tiedossa. Eli hyvin laaja kirjo on näissä tuberkuloositapauksien syntymämaatapauksilla. Sitten eriteltynä vielä lasten syntymämaat. Eli Afganistanissa oli 6 lasta syntynyt, Suomessa 5. Ja näistä Suomessa syntyneistä, niin heidän vanhemmat oli syntyneet ulkomailla. Eli 2 tapauksessa Afganistanissa, 1 Filippiineillä, ja sitten oli 2 tapausta tämmöistä, missä oli isä Suomessa syntynyt, mutta äiti ulkomailla. Ja toisessa tapauksessa Tansaniassa ja toisessa Vietnamissa. Ja loput lapsista sitten on syntynyt Somaliassa, Thaimaassa, Etiopiassa, Filippiineillä, Malavissa, Myanmarissa ja Vietnamissa. Eli sielläkin on hyvin laaja kirjo eri maissa syntyneitä lapsia. No sitten tämä aika maahantulosta tuberkuloosin toteamiseen. Nämä on arvioita, koska aina me ei saatu tarkkaa päivämäärää selville siitä, että milloinka henkilö on saapunut Suomeen. Hyvin useasti meille ilmoitettiin esimerkiksi vuoden tarkkuudella tai että noin 5 vuotta sitten. Eli nämä on nyt arvioita. Mutta Suomen tulopäivää verrattiin sitten tähän tartuntatautirekisterin tilastointipäivään, tai jos tätä tilastointipäivää ei ollut tiedossa, niin sitten siihen ilmoituspäivään. Ja maahantuloyhteydessä tai maksimissaan 3 kuukautta maahantulosta, eli milloin nämä seulonnat olisi pitänyt jo tehdä, sen aikana, niin 30% näistä tämän tutkimusotoksen tuberkuloositapauksista todettiin. Ja siihen kun lisätään sitten 2 vuotta lisää, eli 2 vuoden sisällä maahantulosta, niin 1/2 tapauksista todettiin 2 vuoden sisällä maahantulosta. Reilulla 40% sitten tuberkuloosi todettiin yli 2 vuotta maahantulosta, ja näistä osa oli semmoisia, että saattoi olla 10 vuosia eroa siinä maahantulossa ja tuberkuloosin sairastumispäivässä. 7 tapauksen maahantulopäivää ei ollut ilmoitettu, eli heistä ei ole tietoa tähän, että mikä on se maahantulosta sitten sairastumiseen se aika. Ja sitten tosiaan nämä 5 Suomessa syntynyttä lasta on myöskin tästä poissa, koska he on aina ollut Suomessa kuitenkin. No sitten se seulonta ja kontaktijäljitys, että mitenkä ne on
toteutettu ja toteutunut, niin 28% tapauksista osallistui seulontaan ja loput sitten ei ole osallistunut seulontaan tai heidän seulontaan osallistumisestaan ei ole tietoa. Ja hyvin luultavasti näistä, kenestä ei ole tietoa seulontaan osallistumisesta, niin heitä ei ole seulottu. Kontaktijäljitys oli tehty 40% näistä tämän tutkimuksen tapauksista. Ja näistä tapauksista 13 oli löytynyt uusia tartuntatautiepäilyjä. Valitettavasti tämän kyselyn aikana me ei olla saatu tietää, että mitenkä nämä epäilyt, että onko heillä vahvistettu tautia vai ei, koska ei ole vielä ollut, tai niiden noi tutkimustulokset ei ole vielä ollut valmistuneita kyselyn ajankohtana. Ja tässä sitten lisämainintana, että vastaanottokeskuksessa oli asunut 18% tämän tutkimuksen tapauksista ja pakolaisleirillä 9% tapauksista. Eli nämä laskettuna yhteen on sama kuin tuo seulontaan osallistumisprosentti. Eli hyvin karkea veto voidaan ottaa, että pakolaiset ja turvapaikanhakijat seulotaan, mutta muista sitten ei ole tietoa. Eli esimerkiksi työhön tulevat, opiskelemaan tulevat, perheen yhdistämisen kautta Suomeen tulevat. Oireettomia tapauksia oli lähes puolet näistä tapauksista. Ja osa näistä oireettomista tapauksista tuli ilmi seulonnoissa. Osa tuli ilmi kontaktijäljityksissä. Ja osa sitten ihan sattumalta. Et esimerkiksi muutama ilmoitettiin meille, että olivat olleet kolarissa tai jossain muussa onnettomuudessa, ja sen takia on otettu keuhkokuva, jossa on sitten tullut löydöksiä ja havaittu tuberkuloosi sitä kautta. Ja vain 15% oli tartunnan lähde tiedossa, ja suurin osa näistä oli niin, että, tai kaikista, että tartunnan lähde oli siellä entisessä kotimaassa, eli silloin sitä ei voida spesifioida, että mikä tai kuka on ollut sitten tartunnan lähteenä, mutta osa on sitten myöskin tapahtunut Suomessa näistä tartunnoista. Meidän tutkimuksella oli myös rajoituksia. Esimerkiksi tuo, että noista toisen polven maahanmuuttajalapsista ei voida tehdä tällä hetkellä yleistäviä päätelmiä, koska heidän vastaus tai lasten osalta vastausprosentti jäi todella alhaiseksi, vain noin 30% kysymykseen kuuluneista niin saatiin vastaus. Ja lisäksi sitten turvapaikanhakijat muuttaa tosi nopeasti kunnasta toisinaan ja välttämättä tiedot ei siirry heidän mukanaan. Nyt on tosiaan se turvapaikanhakijoiden ja vastaanottokeskusten potilastietojärjestelmä käytössä ja tällä hetkellä tietojen tulisi siirtyä turvapaikanhakijoiden mukana, mutta Mediatri, tämä potilastietojärjestelmä, on otettu käyttöön vasta 2015 ja meidän tutkimusaineistossa on jo 2014 vuoden tapauksia. Eli se voi olla, että heidän tietojaan ei vain ole kirjattu laajemmin mihinkään rekisteriin ja ne on jäänyt sitten turvapaikanhakijan matkalta jonnekin. Lisäksi sitten kuntien välillä on eroja maahanmuuttajien terveyspalveluissa ja seulontojen toteutuksessa. Eli tämä vaikuttaa myös sitten meidän tutkimustuloksiin. No mitä me voidaan päätellä sitten tästä tutkimuksesta?
Eli kuten aikaisemmin jo mainitsin, niin vain alle 20% meidän tutkimuksen tuberkuloositapauksista on asunut vastaanottokeskuksessa. Eli suurin syy tai suurin osa tuberkuloositapauksista on jonkin muun syyn takia Suomeen tulleita maahanmuuttajia. Ja tällä hetkellä vain turvapaikanhakijat ja pakolaiset seulotaan tuberkuloosin varalta. Mutta kuten tästä huomaamme, niin suurin osa kuitenkin on muun syyn takia tulleita. Ja huolellisella seulonnalla ja kontaktijäljityksellä on mahdollista havaita jo varhaisessa vaiheessa olevia oireettomia tai vähäoireisia keuhkotuberkuloositapauksia. Ja jotta me pystyttäisiin sitten estämään tuberkuloosin leviämistä, niin kaikki suuren ilmaantuvuuden maista tulevat maahanmuuttajat tulisi seuloa, ei pelkästään turvapaikanhakijoita ja pakolaisia. Ja tällä hetkellä suuren ilmaantuvuuden tai suuri ilmaantuvuus on 50 uutta tapausta per 100 000 henkilöä. Mutta tällä hetkellä spekuloidaan myös sitä, että tulisiko tätä korkean ilmaantuvuuden raja-arvoa pohtia. Eli tulisiko sitä nostaa? Että onko se 50 kuitenkin liian pieni, että pitäisikö se olla sitten suurempi ja sitten seuloa kaikki, ketkä tulee näistä suuren ilmaantuvuuden maista. Anteeksi. Lisäksi sitten maahanmuuttajien tietoisuutta pitäisi lisätä tuberkuloosista ja tuberkuloosin oireista, jotta sitten he osaavat hakeutua hoitoon myöhemmässä elämänvaiheessa, jos oireita ilmenee. Kuitenkin reilu 40% tämänkin tutkimuksen tapauksista oli todettu yli 2 vuotta maahantulosta, jotenka olisi hyvä, että he sitten osaavat hakeutua itsenäisesti hoitoon. Ja tätä tutkimusta tosiaan on jatkettu vuoden 2000 loppuun saakka olevista tapauksista. Ja lopulliset tulokset analysoidaan nyt tämän kevään aikana, kun saadaan vastauksia sitten sairaanhoitopiireiltä. Hyvä. Tuossa vähän teille kirjallisuutta, lisää tietoa aiheista, jos sitten haluatte perehtyä enemmänkin tähän tuberkuloosiin maahanmuuttajilla asiaan. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos, Pirre. Nyt meillä on hienosti aikaa kysymyksille yleisöstä tai etäkuulijoista. Olkaa hyvä. Mulle itselle tuli mieleen semmoinen asia, kun STM on antanut vuonna 2014 tämän ohjeen, että myös muita kuin turvapaikanhakijoita ja pakolaisia tulisi seuloa tuberkuloosin osalta. Ja nämä teidän tiedot on sitä ennen, niin miten luuletko, että tällä ohjeella on kenties sit ollut vaikutusta, että nämä seulontakäytännöt on ehkä hieman parantuneet siitä lähtien? Tai? No ainakaan suurta vaikutusta ei ole ollut vielä, mutta sitä toivotaan, että siihen tulisi suurempi vaikutus nytten lähitulevaisuudessa, että saataisiin sitä tietoisuutta lisättyä, että tuberkuloosia löytyy muiltakin kuin turvapaikanhakijoilta ja pakolaisilta. Hyvä. Filhahan on tehnyt tosi hienoa työtä kyllä tämän kohderyhmän tavoittamiseksi, ja Filhan sivultahan löytyy hirveästi materiaalia, eri kieliversioita ja niin edelleen. Kyllä. Just tämän tietoisuuden lisäämiseksi, mistä mainitsitkin, että se on yksi torjunnan tosi tärkeä asia, että tietoisuus oireista lisääntyisi, jotta potilaat osaa hakeutua ajoissa hoitoon. Kyllä, näin on. Joo, mä lisään vaan siihen, että paras paikka on tuberkuloosi.fi-sivu,
ei välttämättä filhaa sivut. Ja nyt meillä on uudet oppaat, yleisesite ja potilasopas ilmestynyt yhdessä, tehty Hengitysliiton kanssa, ja niitä käännetään nyt useammille kielille sitten. Onko vielä lisää kysymyksiä? Joo, saanko vielä kysyä siitä rajasta? Sä sanoit, että sitä keskustellaan, tätä 50 per. Niin onko siitä, minkä tyyppiseen, tai miten pitkällä keskustelut siitä on, ja että minkä tyyppisiä, mihin kohtaan se raja olisi sitten niin kuin suunniteltu asetettavaksi? Että olisiko se kaksinkertainen, vai onko se vielä mitenkään niin kuin siinä vaiheessa? En osaa sanoa, että mihinkä sitä ollaan nostamassa, mutta nostamassa sitä luultavasti ollaan. Ja THL:n tuberkuloosiasiantuntijat sitä työstää parhaillaan ja harkitsee, että mikä olisi sitten semmoinen järkevä raja-arvo sit sille, että mitkä maat luokitellaan suuren ilmaantuvuuden maiksi Suomessa. Eli tämä 50/100 000, niin se on tällä hetkellä WHO:n määrittelemä luku. Ja Suomi on seurannut sitä, mutta tosiaan nyt mietitään sitten, että pitäisikö sitä muuttaa. Hyvä, jos ei muuta, niin ehkä me siirrytään sitten iltapäivän viimeiseen luentoon, joka on... Kiitoksia.